15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Ajaa. 10 vasen 2 yli nypyn. Jatkaa. Jarru oikein 2 yli nypyn. Kirraa 5 äkkiä pitkä. 10. Vasen 2 pitkä. 80. Vasen 2 hämää yli nypyn pitkä. Jatkaa oikein 2. 30 vasen 2 miinus. 30, nyppy vasen laita, 40, nyppy vasen laita, 110, nyppy oikein 4, heti vasen 5. Ei ollut 110 enää. Joo, tämä oli se 110. Ei se ollut, se oli vähän. Oli, oli. Vasen 5, jatkaa oikein 2. 20, vasen 1, yli 2 nypyn pitkä. 20, vasen 4, älä hämää. 30, yli nypyn vasen 4, pirun pitkä. Yli nypyn. Heti oikein 2 pitkä, kirraa 4. 40. Nyt oikein 4. 100. Oikein 1 yli nypyn. 30, varo vasen 2, jarru pitkä, kirraa 5. Heti oikein 2, kirraa 5 yli nypyn. Heti vasen 3. Heti nyppy keskeltä. 10 oikein 2 varo. Vasen 3. Jatkaa jarru oikein 3 yli nypyn. Heti vasen 5. Kirraa yli nypyn. 20. Sumppu vasen 4 miinus, älä rumpu. Heti oikein 3 yli nypyn, aukee pitkä. Jatkaa oikein 2. Heti nyppy vasen 3 yli nypyn pitkä. 20 nyppy keskeltä. 40 oikein 1 jarru, 20 oikein 5. 20. Nyppy oikein laita 50, vasen 2 kirraa, 3 älä. 60. Oikein 3 kirraa yli nypy hämää. 20. Jarru oikein 1, 20 risteys oikein 7. 10. Älä. Vasen 1. 40 oikein 2 älä. 20 vasen 1 yli nypyn hämää. 150. Sitten. Nyppy vasen 3. Älä pitkä kirraa 4. Heti oikein 2. 10 vasen 2. 150. Nyppy vasen laita. 50 jarru, varo oikee 3, heti vasen 6, kierrä paali. Jatka oikee 2 yli nypyn paali. Jatkaa vasen 4. Heti oikee 3. Heti nyppy vasen 5 yli nypyn. 40, nyppy vasen 5. Odota vähän. 40, varo risteys pimennossa oikee 7. 150. Nyppy vasen 2. 20 nyppy oikein laita jarru, 10 vasen 5. 10 vasen 5, 30. Vasen 2 pirun pitkä. 20 oikein 3 yli nypyn pirun pitkä, kirraa 4 lopussa. Siinä. Jatkaa vasen 2. 2.50. Ja vasen 2. 2.50. Oikee 3. 30 jarru. Vasen 5. Jatkaa vasen 5. Vasen 5. Jatkaa vasen 5. Heti nyppy oikee 5 yli radan tolpat. Jatkaa oikee 1 yli nypyn. 30. Vasen 4 miinus. Kierrä paali. Kanto. 100. Varo vasen 2 miinus. 20 jarru vasen 3. Heti nyppy oikein 5. 200.
nyppy vasen 1. 150. Nyppy keskeltä liimaa. 80 oikee 4. Oikee 4. Jatkaa vasen 3 miinus. 160. Oikee 3 miinus yli nypyn hämää. 160. Oikee 3 miinus yli nypyn hämää. 10 nyppy keskeltä. 210. Vasen 5 ääräs yli nypyn pirä. 10 oikee 5. 10. Vasen 2 aukee yli nypyn. Oikee 2 kerää 3 miinus. Heti vasen 4 miinus yli nypyn. Heti oikee 3, älä penkka. Heti oikee 3. 30 oikee 2. Jatkaa varo, vasen 3, älä. Jatkaa oikee 3 miinus yli nypyn jarru. Kirraa 5, älä tolppa. Siinä. Heti vasen 4, kierrä paali. 20 vasen 2. 30 vasen 3 miinus pitkä yli nypyn. 50. Jarru, nyppy oikee 6. Nyppy oikee 6. 40 vasen 7 urat. 50. Ja maaliin täyttää.